Asiakasomistajana saat bonusta sähköstä. Imatran seudun sähkön S:n saat sinulle sopivana vaihtoehtona. Markkinahintoja seuraavana S-sähkösopimuksena tai S-pakettina kiinteällä kuukausihinnalla. Lue lisää ja tee sopimukset osoitteessa bonustasähköstä.fi. Poikkeuksellisesti 9 alkuperäisessä ottelukokoonpanossa se oli ilmoitettu 5-4, kun tulee loistava maali! Ja näin Keuppa siirtyy ylivoimalla 2-1 johtoon! Se on 22-vuotias Justus Mikkonen, Jypin kasvatti! Champions Hockey League -mestari toissa kaudelta painaa kiekon uuniin! Ja näin 55 sekuntia tarvitsee Keuppa ainoastaan ylivoima-aikaa, kun se siirtyy 2-1 johtoon. Siinä oli loistavasti pelattu one-timer. Joo, oli hienosti pelattu tilanne. 3-1 avautui vähän varkaa, että ketterä piti purkaa kiekkoa, ei saanut viivan yli ja sitten tullaan Keupalla 3 hyökkääjää ja odottelee tuonne paikkaan. Ja niin se tuli sieltä ja toi on aina kun pääsit suoraan syötöstä ampumaan, ei se tarvi olla kovin laadukas se laukaus, meni kyllä ihan nurkkaan, mutta että, hieno maali. Kestilä, Karjalainen, Hämäläinen. Hämäläinen vasempaa kaistaa pitkin. Valtteri Kakkonen yksinäisenä pelaajana. Hämäläinen tulee ja nostaa tämän pelin tasoihin. 7 minuuttia ja 1 sekunti pelattu ottelu toista erää, kun Rasmus Hämäläinen iskee kyllä todella upea maalin. Pienellä vispillä maalin edestä aivan etu yläseen ja tämä peli, se on hyvät ystävät, 2-2. Hieno haasto Hämäläiset, näytti oikeava 2-1 tilanne, mutta Pelamo, Keupan 19, otti takakarvauksella. Poiston Karjalaisia yhtäkkiä oli kistellyt yksin läpi, koska ei tiedä mihin Kakkonen lähti tuossa kulmassa, että oliko niin hyvä harautus vai mitä tapahtui. Hieno suoritus Hämäläiseltä. Se oli niin sanottu kylmän viileä viimeistely. Tässä vielä kertaalleen uusintana. Kyllä siinä vietiin 1-1 nuorkapuolustajan. Ja Mäkitalo voittaa aloituksen Kettusen sidonnasta. Olkkonen käyttää kiekon lopulta päädyssä, josta löytyy Valtteri Lipiäinen. Lipiäinen hakee vielä syötä maalikulmalle. Kiekko edelleenkin pelattavana ja se on maalissa. Joten Ketterä iskee tämän ottelun seuraavan ylivoimamaalina. Siirtyy 3-2 johtoon. 19 sekuntia oli jäänyt kelloon. Konstaa Ketelin rangaistusta. Ja näin kiekko napauttaa kotijoukkue seuraavan kerran häkkiin. Joten tämän kamppailun 5. maali. Joten Suomen viihdyttävin lätkä näyttää jälleen sitä viihdyttävyyttä. Toinen erä ja samalla ottelukin on toki jo ylittänyt puolivälin, mutta armoton ruuhka on tässäkin kohtaa Keupan maalin edessä. Ja onko sitten Valtteri Kakkonen, joka ajaa tuossa tilanteessa päin, Wiksteri Lipiäinen. Lipiäinen saa Koivusaaren kimppuunsa, Keupa hakee kuumeisesti purkua, mutta Ketterä neppailee vielä kiekon haltuun. Taitavaa käsittelyä. Sen jälkeen viivaan Olkkoselle. Olkkonen ja tulta tulee ja siellä on 4
2, kun 56 sekuntia olisi jäänyt Tiaisen ja Keupan joukkueen rangaistusta kelloon, ja siitä lähtee vihainen pommi. Ja se on niin sanotusti pesässä, 1,5 minuuttia toista erää pelaamatta. Niko Viiksten lähtee kierrokselle ja Ketterä siirtyy 2 maalin johtoon. Koivusaari nyt katkesi maila tuolla kulmaväännössä, sen jälkeen päässä yläkautta pelaamaan rauhastoon tilanne. Siellä on tosi paljon tilaa. Tila on kummalla puolella vaan joko Lippiäinen vasemmalta tai sitten Mäkitalo oikealta, ja loistava laukaus takanurkka. Aivan takanurkkaa niin, että tolppaan ja maalin kehuksiin tulee kyllä jonkinlainen lommo. Se on vihainen 19-vuotias puolustaja, pelaa kiekon eteenpäin ja Atro Leppänen tulee hyvällä liikkeelle ja päättäväisellä asetella, ja tästä tulee maali. Keupa kaventaa pelin 4-3, kun 14-31 on ottelu 3. erää pelaamatta, ja sieltä se vähän pomppii omilta teiltä, mutta ennen kaikkea erinomainen 20-vuotiaan Atro Leppäsen pelin avaus, ja sen jälkeen onko se sitten Leppänen itse, jonka toimituksesta kiekko pomppii ohi? Samuli Tervon, näin Keupa tulee maalin päähän. Tässä nähdään, kun Leppänen nostaa peliä ja taakse jää yksi toinenkin ketterä pelaaja. Tässä vielä tuo laukaus. Se nähdäkseni pomppiko? Onko se maali edessä Kumpulaisen luistimista? Mut vahva suoritus Leppäseltä kyllä. Et siinä kaksi ketterä pelaajaa jäi katsomaan, että mitä se kaveri oikein tekee. Ja päättikin mennä oikealta puolelta molemmista. Mikkonen vastaa Rämöön. Rämä pystyy jatkamaan kiekon viivaan. Viivasta tulee Marlo Koposen toimitus, Lipiäinen, ja nyt puolestaan Ketterä hallitsee tällä hetkellä pelin virtausta, joten enää päästä päätyy. Mennään, kun nyt tulee Lipiäinen, ja siitä tulee upea maali. Niko Viiksten on tässä kohtaa hörppimässä kahvia, kun Valtteri Lipiäinen painaa kiekon häkkiin. Ja Ketterä siirtyy tässä ottelussa uudemman kerran 2 maalin johtoon. Maaliteossa onnistuu imatralaisten 22-vuotias hyökkäjä, joka oli Ketterän harjoituskauden tehokkain pelaaja. Ja se on Lipiäisen mestiskauden ensimmäinen maali, ja tänään tässä ottelussa tehdään vain tyylikkäitä maaleja, tässä yksi sellainen lisää. Kyllä se näin on tarkoitus, joo. Siinä oli vahva hyökkäys Ketterä, että tämä kakkosviisikko, mitä puhuttiin jo ennen ottelua, että tulee olemaan yksi kovimpia tässä sarjassa. Ja hyvällä liikkeellä syötöt lapaa. Lipiäisellä on semmoinen liukunnollis luistimis, että siinä kalpenee moni muukin ja monen korkeammankin sarjatason pelaaja. Laukaista Lahtinen sekä Turtiainen puolustavat karjalaisen pois. Siekkinen. Kumpulainen on kuitenkin yksinäisenä valkopaitana. Siekkinen sekä Kettunen liittyvät kamppailun mukaan. Kettunen polkee väkisin ja tekee upean maalin. Janne Kettunen nostaa vanhassa kotiareenassa Keupan maalin päähän. Ja peli on numeroissa 5-4. Nyt puolestaan nukkuu ruususen unta Ketterän puolustus. Kettunen nostaa hieman kättä pystyyn. Tämä on hänelle tärkeä maali. Saipan kasvatti täräyttää kiekon pönttöön. Ja se on, kuulkaa syvät ystävät, tämän ottelun 8. maali, joten taistelu. Se sen kuin Imatran Spa-areenalla tiivistyy, nimittäin hieman päälle 11 minuuttia on varsinaista peliaikaa jäljellä. Katsokaa näitä tuuletuksia. Kumpulainen teki hyvän työn tuossa keskiolleen. Rohkeasti piti kiekkoa 2 Ketterän pelaajan vastassa ja sai liikkumaan pakit pysähtymään, jonka jälkeen tuli sitten taas toisesta Keupalla käynnissä. Janne Kettunen. Viinikainen. Viinikainen toimittaa maalille, loistava ohjaus! Ja Janne Kumpulainen tasoittaa pelin 5-5, kun 4-13 on pelaamatta ottelun 3. erää. Joten 10. maali tähän otteluun. Uskotteko kotona, mikä mestisavaus kaudelle 2019-2020? Ja onko sitten lopulta Joonas Viinikainen, joka ohjaa maalin edestä? Mutta nähdäkseni se oli kyllä Janne Kumpulainen. Viinikainen tässä on viivassa ampumassa sitä, että tosi hyvin. Keupa pyöritti pitkän pyörityksen tuolla, siellä oli Tanhoilla muutama paikka heittää kiekkoa pois. Katse ylös, heitä rauhassa kiekko laidalle, ei vaan räiskä sitä tonne ränniin. Hyvin pelasi Keupa koko ajan, oltiin aavistuksen myöhässä, tietysti pitkä vaihto alla Ketterällä, ettei oikein päästy miehiin kiinni enää, mutta puolustuspelaaminen erittäin luokalla. Pidetään ainakin huoli, että tästäkin eteenpäin niitä muistaa, mutta nyt on Arttu Rämön vuoro. Rämö tulee maalin eteen ja uittaa tämän ottelun ratkaisun. Paitsi että totta kai vielä Lipiäinen tulee vielä kertaalleen mukaan, koska tässähän tietysti Keupa viimeinen ampuja. Viimeinen vuoro on Keupalla, joten Pelaamo täytyy tehdä muuten loppu. Pelaamo on todella kovassa paikassa. Ja jos Pelaamo tästä iskee maalin, niin sen jälkeen tämä kamppailu vielä entisestään jatkuu.
Jesse Pelamo ennen kauden alkua sai siis sopimuksen Keuppaan. Näin tulee Pelamo eikä tule maalia, joten Ketterä voittaa kauden avausottelun maaleen 6-5 ja korjaa 2 pistettä tästä ottelusta sarjataulukkoon Keuppaalle 1 piste kotiin tuomiseksi. Ja mestiskausi, sehän jatkuu jo heti huomenna. Ketterä suuntaa Jokipoikien vieraaksi Joensuuhun ja Keuppa pelaa kauden ensimmäisen kotiottelun Hirvestä vastaan ja tuo ottelu käynnistyy. Niko Joensuun kamppailu kello 17, ainoastaan Tuto Kiekko Vantaa muutamaa tuntia myöhemmin kello 19 alkaen. Ja tässä palvelus.